Terve vaan. Tyhmä aloitus. Tänään mä kerron teille, miten tappaa zombi Minecraftissa. Kuulostaa tyhmältä, mutta se ei ole tyhmä. Älä nyt tiputtyni. Nämä panin. No, odotus. Tässä zombi. Zombi. Tunnelmia. Ääni ihan surkeana. Mä oon täällä vähän rakennellut tätä zombin tappolaitetta. Mutta seuratkaa mitä tapahtuu kun yritätte tappaa zombia. Näin. Kannattaa testata. Zombi. Ei tarvitse käyttää käsiä yhtään. Näin. Eikö ollut hieno tapa tappaa yksi ainut zombi? Eikö ole hienoa? Sitten lopuksi on hauska tehdä näin. Se oli aika surkea hyppy. Mutta aurinkokin nousee. Täällä on vitereitä. Mitä sinne droppaa minulle? Anna jotain. Tule tosissaan. 2 tikkua. Terve. Sorry. Aha, mä en voinut mitään. Sorry. Mitäs tehdään? Tässä annan sinulle lahjan. Siihen pitää laittaa vielä redstone tortsi viereen, niin se toimii aivan varmasti. Eikö olekin hieno lahja? Kuulostaa hihinältä. Se oli väärä. Se piti antaa tyynypojulle, eiku millä. Kenellä mitä. Okei. Osa 2. Miten tapat zombin? Käytä tätä enchantausta. Älä pala. Miten saada ruokaa Game Mode Survivalilla? Näin. Kirjoitatte Game Mode C. Ja sitten, mulla olikin se. Sitten otatte täältä stackin jotain ja sitten panette Game Mode S. Sitten se toimi. Aivan varmasti. No, eikä olekin hieno. Kertokaa missä mä voisin hommata intron. Ja minkälainen. Ihan sama. Katsokas. Tämä on hyppynaattori 3x3x3 ES. Jonne laitos. Tiedä mikä tää on, mutta ainakin toimii, katsokaapa. Da Jonne. Hui! Ainakin toimii. Mitäs sille voi, jos ei toimiska? Ei mitään. No ihan sama. Näin voi lentää. I can belly and the fly. Wahoi! Red sandy. En ole änkyttäjä. Olen surkea rakentamaan jätkä. No hei, tilatkaa mun kanava. Siltikin, vaikka tämä ei ole vielä lopetus. Hehehehe. Olisi ollut hyvin lyhyt video. 4 minuutin video olisi ollut vaan. Dynyt silmiksi ja sitten suu vielä dynyn. What the beep? Sitten tämä on maailman
hienoin rakennus, kun vielä lisäätte tähän tämmöisen TNT ja sitten viereen redstone-tortsi, niin tästä tulee oikein hieno. Oho, se olikin väärä tortsi, piti olla tortsi. Oh no! Sitten, no tännehän se on aina hyvä lisätä. Tänne oikein päälle, tänne mahdollisimman ylös. Sitten te voittekin, oho, taas se oli väärä tortsi. Töikit. Tätä ruumista mä just yritikin räjäyttää. Joo. Tykkäättekö te Terrariasta? Pitäisikö mun siitä alkaa kuvata? Eikö siis torstaina? Ehkäpä tai tänään. En tiedä. Katsotaan. Katsokas kun on olemassa IS, joka on Minecraftissa. Minecraft IS on olemassa. Sitten täältä tuommoinen ja sitten isketään tämä maahan. Mennään tuonne. Tälleen. Näin, katsokaa se nyt on Minecraftissakin IS. Näin, nam. On tämä niin hauskaa, kun on ES-pärinöissä. Maistakaa tai dynyää. Ja sitten varmaankin tykkäätte siitä. Heittäkää perään tulitikku ja räjäyttäkää ES. Jonne. Sitten Jonne on rauhallinen ja pannaan ne vaikka leveri viereen. Tämä leveri teidän peräskaverin. No. Wuhui. Man. Pangahan denyää vähän niinku äkkiä. Ja sit, ES-pärinä loppu. Sitten niinku kun teette näin. Sitten menette tänne hyvin ei korkealle. Ja sitten vedätte vivun ja menette tänne. Sitten voitte lentää. Ja kuolla varmaankin, jos olette survilla. En voi sillä mitään meinaan. Okei, 7 minuuttia ollaan nauhoitettu, mut kaihan tässä voi vielä vähän enemmänkin. No. Mitään ei tapahtunut. Mene. Katso nyt. No, run! Any happen? Nope. And now we can go on to inside, and here's happen. Really. Täällä on tapahtunut erikoisia, mutta se olisi moikka.